terve puu. Että piristä vähän kahtelemaan. Tänä no eilähän minä huostoin, jotta nauhoittaa. Eilähän minä huostoin, että minä olisin tänään huoltana tuon viijakin. Se tulikin tuota. No tänä aamuna isä oli, että pitäisi kirkolla lähteä käymään. No se meillä vinuset lähtö sitten myös syötiin siinä, että lähdetään sitten käymään. Minä rupain sitten traktori huoltamaan, mutta viijätin tuota öljyvaa. Sepä mänkki semmoiseksi, sillä on nyt on tuota tuo äitin veli eli minun enoni on tuota sairaalassa jo 3 viikkoa ollut. Mutta nyt se tuli sitten tuo lääkäri niin oli tuon saattohoitopiatrykset kun tehty. Eli ei ole tuota mitään tehtävissä. Käytiin kahtomassa, sai nyt käydä kahtomassa. Ei tarvinna mitään aikoja tilata eikä mitään. Niin. Käytiin kahtomassa, eihän tuota oikein ennen reagoina oikein, hirveän raskasti hengitti. Se on nyt viimeinen niin äitin sukulasta, tuota äitin sisarusparvesta, niin nyt lähtövuorossa taitaa. Saattaa muutamia päiviä olla tai tuota. Että semmonen päivä, eipä sieltä tuntuva, niin eipä ole hirveästi mihinkään ollut kiinnostusta. Tää ei nyt sitä vaan odotella, kun puhelin soi. Eipä olisi arvonnut, että se mennään tuommoisen 3 viikkoa sitten, se oli huonossa kunnossa, kun se lähti kotoa. Me vielä kannettiin, minä olin kantamassa ambulanssin siitä. Eipä arvonnut, josta noin huonoon kuntoon mennään. Minähän olen aina talvisin käynyt puita aina kantamassa sille, ja tässä nuo naapurit käynyt aina auttelemassa. Nyt taitaa olla, en ole viimeisiä aikoja ole. Semmoiseksi männöön aina tämä elää. Vähän jotta piristys. Tässä minä viime viikolla tuli jo tämä Easy Star, niin tota, katson tätä nyt vähän. En jaksa ruveta tota traktoria ennen huoltamaan. Pitää vaan seinä. Semmoistahan se on tämä elämän kierre. Kyllä tietysti pahalta tuntuu, kun läheinen sukua äitin veliin. Äiten kuin silloin 2017, se jäi mieleen siitä, kun tuota just aloitin kaivamaan tuota restuhallin pohjoa edellisenä päivänä, kun seuraavana yönä kuin äiti. Jäi niin hyvin mieleen se restuhalli. Restuhallitkin tuota mäntä. Vielä kerkäs eno käy kesällä serkun kyyvissä, tässä kerkäs nähdä tuon uuden hallin. Vielä kerkäs nähdä se. Mutta nyt ei ennen, jotta nyt ei ilmeisesti oikein tajunnut ennen kuin me käytiin siinä. Käytiin kahtomassa nyt reilu viikko sitten. Silloin oli vielä, silloin tuli jollain tavalla niin kuin, ja pyörätuolilla niin pystyvät työntelemään ja huastelut. Nyt ei ennen niin tuota. Se tosiaankin saattohoitopäätöksen on jo lääkäri tehnyt. Monet sairaalareissut, monilta sairaalta reissuilta on pois tullut. Aika lailla nyt se oli semmoinen tervaskanto ollut. No nyt on parin 3 vuoden aikana niin tosi huonossa kunnossa, tai on paljon sairastellut.
ei tunnu hyvältä. Minä tätä vähän kahtelen, minkälainen tämä vähän piristystä. Ja semmonen vähän järkytys käydä kahtomassakin. Tuota, onhan se mukava is. Saatiin jättää hyvää, sit minä sanoin, että on äidille terveys. Mä leikin. Teipillä on vaikka tuokki. Teipan näitä on tuokki. Teipillä. Parannettu versio tuosta Easy Starista, että niinku uudempi päivitetty versio. Siinähän se on. Täällä on elämän jatkuttaja harrastuksia. En tässä niin kauan kuin elämään, niin on toivo. Tätihän se lähti tuota äitin siskonne joulukuun alussa haavattiin siihen. Ja nyt on... Joo. Tässä on kaikki valmiina aseteltu on tässä. Joo. Joo, siinä on tuommoinen tuo. Tähän käypi suoraan nuo minun akut. Tuohon laittaa tuon, onko merkattu on. Tähän pitää tuo vastaan otin laittaa. No tässä on nyt parempi on tuo potkuri on tuota. Tämä on tämmönen. Pitäkö mä ottaa nämä kuminauhat pois? Ei varma. Vaan se niinku nousoo noin kun pyö. Ja tässä on ilmeisesti tehokkaampi moottor on nyt Easy Star. Ja minä nyt on niin huono keli, ei tule mitään lennätyksistä. Tää hyvällä kelillä kahtoo tämä. Täs niin, no tuossa on no sopii no siipiin no. Hyvältähän tämä näyttää tämä. Eli näissä on nyt alkuperäisessä Easy Starissa ei ollut näitä servoja valmiina eikä siivekkeitä. Tässä on ja teillä on pidetty nuo servot valmiiksi tehty. Tää vaan tuo sopi, mulla on se ohjelma, on tuossa tulee siiveke Easy Starille. Onpa hyvän näköinen ihan. Mä on niinku legendan tuota, mitenkä nyt sanotaan, legendan uusi versio. Legendan uusi versio tämä. Mitäs tuossa? Multiplexin tuota kuvasto, tuo pitää ottaa tuonne lukki. Tuossa on ohjekirja. Mikä kirja. No se pitää katsoa sitten. Minä nyt tänään ruppaan. Mä oon aika nopeasti kasattu nyt. Tullutko se tämäkin, sitä ei tarvitse. Niin, siinä on tuota tullut tuommoisella tuo perä. Niin sitä ei tarvitse tuota
liimata, kun se pannaan tuosta. Työnnetään. Ja se sitten tullaan tuohon lokoosiin. Joo. Onpa hyvin. On vähän kehittäneet. Tämä on legenda. On. Tämä Easystar on kyllä hyvä kone. No. Onko tämä vielä parempi? Tuo moottori osalta ainakin. Noinka se saa olla tuo kuminauha siinä vai pitääkö se ottaa pois? Pitäisköhän se pois ottaa? No se pitää lukea ohi kirjasta. Siinä on tuo karva tullut. Harjaton moottori. No ihan hyvältähän tämä näyttää. Pitäähän teillä yrittää harrastoja mukavuukin. Mukavuukin niin kauan kuin elinpäiviä riittää. Niin. Mistäpä se itsekään kukka tietää, miten kauan teillä hypiittää. Eipäs täällä. No eläkehto lähti, mennä kamera lähti. Semmostahan se on, mutta ihan hyvältä näyttää tuo Easystar. Nämä alkaa olla vähän pehmeitä nämä minun konnet, niin katsotaan nyt jossain vaiheessa, niin siihen ei tarvitse kun vastaanottimen laittaa ja aku, niin silloin pitäisi lennättämään tuota. Tuota se lattia. Tuo vielä tuota akkua. Mutta akkuja kyllä on ne. Semmoinen se adapteri pitää olla. No se katsotaan sitten. Mulla on se adapteri tuolla. Eikö se ollut tässä kiinni? Hetkinen. No katsotaan. Pitäisi olla adapteri kyllä. Mutta katsotaan sitten. Ei se tässä ole. Miten tämä se adapteri? Eli tällä sop nuo suurimman osan niitä akkuja saan tuohon uuteen Easystariin laitettu. Sen harjaton akku ja tuolta tuon vastaanottimeen laitan sislyn lähtö pelittä. Semmoistahan se on tällä tämä homma. Puhelin on mulla kaiken varalta jo. Ihan todella sattui sinänsä hyvästi, jotta me oltiin just kirkolla. Kun tuota tuli soittu, että nyt jos ottaa, niin nyt saa tulla kahtomaan koskaan vaan tämmönen tilanne. Ihan hyvä oli. Siinä mielessä, jotta oltiin ihan 5 minuuttia, niin oltiin tuota sairaalassa. Vielä sai hyvästi jätteen ainakin. Ja sukulaisille ilmoitin kanssa tämmöinen tila. Semmoistahan se on täällä tämä, ja vettä sattaa koko ajan. Koko päivän on satana vettä.